Ah, mä rakastan joulua ja ehkä erityisesti joulun odotusta. Mä olin ennen maailman eniten jouluihminen. Mä olin just se tyyppi, joka alkoi soittaa ja laulaa joululauluja lokakuussa. Ehkä vielä enemmän joulun odotusta kuin itse joulua. Se tekee mun mielestä marraskuusta vähän siedettävämmän. Lapsena mä rakastin jouluja. Oikein semmosia ihania maagisia lapsuuden jouluja, kun kaikki on kutkuttavaa, ihanaa ja niin poispäin. Saa jännittää, että milloin se joulupukki tulee, mitä saa lahjaksi. Sai syödä suklaata mielinmäärin, katsoa piirrettyjä, tehdä lumienkeleitä. Ah, ihanaa. Mä rakastan jouluruokaa, joululauluja. Mä oon semmonen ihminen, joka aloittaa joululaulujen kuunteluun jo syksyllä, niin kuin hyvissä ajoin. Mut sit tuli vaihe, että mä vihasin joulua, joka liittyi isosti siihen, että mun vanhemmat eros. Sen lisäksi mä olin monta vuotta töissä yhdessä kahvilassa kauppakeskuksessa, jossa joutui kuuntelemaan kuukausitolkulla niitä ihan kamalia lastenlaulu, joululauluja, missä on lapsikuoro. Joten ehkä vähän surullista, että kun tälleen aikuisena kelaan joulua, niin taianomaisuus ei olekaan eka ajatus, vaan ahdistus. Se on se päällimmäinen fiilis. Mie en tykkää joulusta. Ainakin omalla kohdalla me voi sanoa, että kaikista tehokkain semmonen joulumoodi ja joulufiiliksen tappaja on siis kaupallistunut joulu. Lähdetään nyt vaikka siitä, että joulu vituttaa mua ihan niin kuin tosi paljon, todella monella eri tasolla. Tänä vuonna mie sain ensimmäiset joulukalenterimainokset elokuussa. Siis elokuussa. Joulu on sellainen kapitalismin kulutusjuhla, jossa ihmisiä oikein kannustetaan kuluttamaan ihan vitusti. Ja kannustetaan ostaa niin kuin erilaisia joulukalentereja, joulukrääsää ja kaikkea semmoista jouluhommaa. Ja siitä tulee sellainen niin kuin yhteinen hypetys, koska niitä joulujuttuja aletaan laittaa kauppoihin joskus tyyliin syyskuussa. Tavaraa vaan sieltä ja täältä ja osta tätä ja tätä ja tätä. Ja se jo niin kuin saa mun mielen silleen, niin kuin, että ei. Että jotenkin oksettavaa. Muutenkin minusta tuntuu, että kaiken joulukrääsän tuleminen kauppoihin aikaistuu ihan vuosi vuodelta, koska Halloween vaan pyyhkästään siitä silleen ohi, niin kuin sitä ei koskaan olisi ollutkaan. Musta tuntuu, että siinä vähän niin kuin helposti hämärtyy se, että mikä nyt oikeasti on sitä välittämistä ja mikä nyt oikeasti on siinä tavallaan joulun niin kuin jossain alkuperäisessä sanomassa niin kuin tärkeintä. Eli se, että jotenkin niin kuin ollaan lähimmäisten kanssa ja osoitetaan rakkautta. Sen lisäksi, että joulu on tosi kaupallistunut juhla, sitä ruvetaan stressaamaan ja toivottamaan ihan liian aikaiseen. Nimenomaan just sitä, että keritäänkö varmasti lähettää Aunetärille kortti, kun Aunetätikin lähettää aina meille, niin sitten se on pakko lähettää niin kuin velvollisuuden tunteesta myös takaisin. Keritäänkö varmasti joulunpyhillä nyt sitten käymään joka ikisen sukulaisen luona syömässä ne samat joulusapuskat, joita joka ikinen myöskin tarjoaa. Mä niin, että kenen idea oli se, että hei, mitä jos vuoden pimeimpänä ja ankeimpana ja stressaavimpana aikana vaan niin kuin tungetaan kaikki perheille sen saman katon alle ja sitten sanotaan niille, että nyt teillä pitää olla mukavaa ja niin kuin ihan ilman mitään paineita, rauhoittukaa vaan tänne näin, niin hyvä tulee. Viimeiset kaksi joulua mä oon ollut duunissa mieluummin kuin viettänyt joulua. Jouluun vielä liittyy se ajatus, että pitäisi olla rauhallista ja pitäisi hiljentyä, niin sitten kaikille tulee vielä syyllinen olo siitä, että on stressaantunut. Mua itteeni henkilökohtaisesti eniten vituttaa joulussa ylipositiivisuus. Siis mun mielestä se on tosi naivi elää semmosessa ylipositiivisuus-hyvinvointikuplassa, että tänä yhtenä päivänä tässä maailmassa kaikki on hyvin ja kaikilla on kivaa ja vietetään perheen kanssa yhteistä juhlaa ja syödään hyvin ja saadaan ihania lahjoja, kun ei se kaikille oo niin. Joulussa on myös harmipuolensa. Mulla lapsena se oli se, kun oli turhan alkoholikäyteisen joulut. Joillekin lapselle se on edelleen niiden arkipäivää. Mulla on itse oma isä alkoholisti, joka pilasi usein joulut. Joulussa vituttaa aina kaikista eniten ajatus siitä, että sitä täytyisi niinku erityisesti viettää. Täytyy leipoa pipareita, tehdä joulukoristeita, tehdä joululahjoja ja leipoa ihmisille ja shoppailla ihan hullun lailla, nähdä ihmisiä ja sytyttää kynttilöitä ja olla niin helvetin hykkeä koko ajan. Ja se ahdistaa mua aivan sikana. Se ahdistaa mua edelleen ja se on ahdistanut mua erityisesti silloin, kun mä oon ollut enemmän vielä masentunut. Lapsena mua innosti joulu tosi paljon ja mä ootin sitä tosi paljon, mutta silloin jo siihen liittyy vähän semmoinen poissaolevuuden elementti,
mikä johtui siitä, että mun iskä oli kolmessa työssä ja yksi niistä oli vuorotyö. Niin jo lapsena tavallaan tuntui, että vaikka oli äidin ja veljen kanssa, niin sitten oli jollakin lailla vähän yksin myös jouluna, koska ei ollut koko perhe koolla. Se sama yksinäisyyden ja semmoisen melankolian tunne on oikeastaan seurannut mua näihin päiviin asti, erityisesti jouluna ja juhlapyhinä. Tai kun luodaan semmoinen illuusio siitä, että nyt tämä on tämmöinen perheen kanssa vietettävä juhla, niin jos sulla ei sit oo sitä perhettä, jos sulla ei oo hyviä välejä sun perheeseen, jos sä ootkin yksin. Muutamat viime joulut tälleen aikuisena on tuntunut tosi vaikealta nimenomaan semmoisen niin kuin romanttisen yksinäisyyden ja kaipuun kannalta. Eli että kun mä oon ollut pitkään sinkku aikoinaan, silloin jotenkin tuntui, että vaikka mä olisin kuin fine sen mun sinkkuuden kanssa muina päivinä vuodesta, niin sit joku joulu ja omat synttärit, jotka sattuu olemaan uutena vuotena, niin tuntui jotenkin aivan jäätävän niin kuin yksinäisiltä. Ja se johtuu tavallaan kaikista niistä asetteluista, millainen joulu on, että pitää olla rakkaiden kanssa. Samaan aikaan se tuntuu siltä, että siellä laitetaan niin paljon painoarvoa, että sieltä on helppo tuntea itsensä ulkopuoliseksi siinä juhlapöydässä. Sitten tulee semmoinen tosi epäonnistunut fiilis, että enks mä niinku saatana edes tätä osaa tehdä. Ja että miksi mun joulu ei näytä samalta, miksi mun elämä ei näytä samalta, miksi mulla ei ole niinku jotenkin yhtä upeeta. Sen jälkeen, kun mä tajusin, että mä voin viettää joulun ihan just niin kuin mä itse haluan, ja mä voin todellakin kieltäytyä niistä sukulaisten joulunviettokutsuista. Sukulaisia voi nähdä ennen joulua, mennä vaikka ravintolaan syömään niiden kanssa, tai sit niitä voi nähdä välipäivinä lähempänä uutta vuotta, mutta niiden kanssa ei ole pakko viettää niitä joulunpyhiä. Nykyään joulut on tosi ihania. On kiva, kun on aikuinen, voi valita sen, kenen seurassa viettää joulua. Se on ihanaa, siinä on taikaa. Mä oon mun kumppanin kanssa ratkaissut tän jouluahdistuksen parina vuotena silleen, että me ollaan vaan lähdetty haneen johonkin muualle, jolloin me ei tarvi valita, että mihin me mennään viettää sitä joulua, ja toiseksi ei tarvi sitä niinku kohdata sitä häsellystä. Musta on ihanaa tehdä jouluna just niin kuin mä itse haluun, mennä mihin mä itse haluun, olla tekemättä yhtään mitään. Ja nythän mä rakastan jouluja sen takia, että mä saan itse päättää sen. Tänä jouluna mä oon ekaa kertaa Helsingissä, en mee porukoittelua, mä vietän sulhaseni kanssa joulua kahdestaan, ja se oli aika vaikea päätös tehdä, kun on 29 vuotta aina viettänyt joulun tietyllä tavalla. Parhaat jouluja on ollut siis sellaiset, mihin ei liity joulutavallaan yhtään. Eli mä oon mun kumppanin kanssa reissussa jossain toisessa maassa, me syödään vaan jotain muuta hyvää ruokaa, ei vaihdella edes mitään lahjoja, vaan hengataan hyvää aikaa kahdestaan. Se on jees. Ei siinä mun mielestä ole mitään järkeä, että jotenkin väkisin yrittää rentoutua ja väkisin yrittää nauttia yhdessä olemisesta. Mutta nyt, kun mä en voi lähteä joulua pakoon mun kumppanin kanssa ulkomaille, kun on pandemia, niin saa nähdä, että millainen kärsimysnäytelmä tästä joulusta sitten tuleekaan. Ehkä niin kuin rentoutuminen ja nauttiminen on sellaisia asioita ylipäätään, jotka ei tapahdu päättämällä, vaan jotka tapahtuu silloin, kun siihen on sopivat olosuhteet. Ja jouluna aika harvoin on.